Tervetuloa Loyalistin podcastin pariin. Mä Antti Pietilä ja tänään me puhutaan suomalaisista kiinnostavista yrityksistä, jotka just saa 18 miljoonaa rahoituksen ja haastaa isot kansainväliset jätit, kuten Amazon AWS ja Microsoftin Azuren omilla pilvipalvelimillaan. Tervetuloa podcastiin Antti Vilponen. Kiitos. UpCloud. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Mukava olla täällä. Lähdetään liikkeelle. Te olette edennyt aika kivasti niin kauan kuin teitä seurannut. Mitä firma on vajaa 10 vuotta nyt ikää? Joo, vajaa 10 vuotta. 2011 perustettu syksyllä ja palvelu tuli ulos sitten 2012. Joo. Ja te olette periaatteessa sanoneet, että pilvipalvelimia tarjoatte, millä muilla termillä, hosting? Hosting, cloud computing, cloud hosting. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta käytännössä puhutaan niin kuin infrastructure as a service -konseptista, eli myydään palvelin infrastruktuuria palveluna. Meidänkin palvelimet pyörii teillä, kyllä, teillä eli kyllä. Tämän tyyppisiä niin kuin palveluita siellä pyöritetään näissä teidän datakeskuksissa. Te olette suomalainen Suomesta lähtenyt firma. Mennään vielä siihen historiaan kohta, mutta jos katsotaan, mistä olette nyt, niin teillä on ympäri maailmaa datakeskuksia ja toimistoja jo. Joo, me ollaan siis, sanotaan näin, että se on ollut meidän DNA:ssa ja kunnianhimossa oikeastaan alusta alkaen, mutta kansainvälisyys on se juttu ja 8 konesalia, mistä palvelua tällä hetkellä pyöritetään. Sen lisäksi meillä on kolme toimistoa Helsingin ulkopuolella ja vähän yli 50 henkeä tässä. Joo, missä päin teillä on tällä hetkellä niin kuin operaatioita? No siis toimistoja meiltä löytyy Singaporesta, Lontoosta ja Seattlesta. Ja sitten konesaleja taas, jos lähtee sieltä Aasiasta liikkeelle, niin Singapore, Frankfurt. Suomesta löytyy 2 Helsingistä. Sitten Amsterdam, Lontoo ja vielä 2 Jenkkilässä. Joo. 8 kappaletta. Aika paljon. No kyllä siinä on ollut tekemistä ja jokaisessa konesalissa pyörii tietysti sitten aika paljon ihan fyysistä rautaa, minkä päällä sitten nämä asiakaspalvelimet pyörii. Et kyllä sitä komponenttia siellä on paljon ja sitten jos niin kun, pyörität kuitenkin palvelua etänä, niin mikään ei saisi mennä rikki, koska se huoltojakso on sitten aika pitkä. Ja tässä oikeastaan on yksi ensimmäinen iso erottautumistekijä meillä, että me ollaan rakennettu kaikki niin kun, silleen N+1 vikasietoisiksi, eli mikä tahansa komponentti voi vikaantua ja meidän ei tarvitse niin kuin heti lähettää kaveria koneessa sinne fiksaamaan, vaan voidaan mitikoida se ongelma ja asiakkaat ei käytännössä huomaa mitään. Tullaan puhumaan vielä vähän sitä rahoituksesta myöhemmin, itse asiassa tuolla episodin lopussa, mutta sait just 18 milliä lisää pelimerkkejä ja samaan aikaan te haastatte todella isoja jättejä. Jos markkina ajattelee, niin voisi oikeastaan palata sinne alkuun, mistä homma sai, mistä hullu idea suomalaisilla, että hei, lähdetään haastamaan Amazon AWS ja Microsoft Azurea ja muita tumpeloita, jotka ei osaa näitä hommia tehdä kunnolla. No siis homma lähti siitä liikkeelle, että firman taustalla on Pihlajamaan Joel, joka on perustanut UpCloudin, mutta UpCloud on oikeastaan hänen toinen yrityksensä. Ja sitä ennen hän perusti Sigmatic-nimisen yrityksen, joka oli perustettu 2001. Ja oleellista mun mielestä on tässä myös kertoa, että hän oli 16-vuotias, kun hän perusti sen, joka kertoo ehkä siitä intohimosta ja drivista. Se, miksi UpCloudi synnytettiin niin kun, tai mistä se idea lähti, niin aikaisessa vaiheessa oli oikeastaan se, että me nähtiin jo silloin 2008-2009, kun Amazon tuli heidän S3:llaan ja EC2:llaan, eli hyvin ensimmäisiä palveluita ulos. Tämä on ihan kiva konsepti, miten tämä on tehty, mutta asiakkaat saa tosi niin kuin huonoa palvelua itse asiassa. Et suorituskyky on heikko, niin kuin vakaus ja tämmöinen reliability on niin kuin heikko, mutta sitten joudutaan maksaa vähän enemmän. Et siinä saatiin joustavuutta kyllä tosi paljon, mutta se itse palvelu oli tosi heikko. Ja siitä se UpCloud sitten lähti, että miten me voidaan ratkaista nämä ongelmat asiakkaalle. Ja kuitenkin tämä pitkä historia, mitä Joelilla oli tiimin kanssa siinä hetkessä, niin sai semmoisen niin kuin
niin kuin, idean syttymään, että me osataan kyllä tehdä nämä jutut niin paljon paremmin, ja siitä lähti UpCloud liikkeelle. Minusta on mielenkiintoinen tarina myöskin silleen, että jutettiin tuossa ennen aloitusta, että tämä on tavallaan Sigmatikin seuraava liiketoimintaversio, eli tässä on poistettu ne maantieteelliset rajoitukset siitä bisnesmallista, mitkä siinä edellisessä bisneksessä oli, jossa oli luultavasti liian paljon palvelua, liian lähityöskentelyä, tiettyjä skaalautuvista tekijöitä. Miten sä luonnehtisit tätä, jos ajattelee sitä niin kuin sieltä, tavallaan sieltä ylöspäin? Joo. Ylöspäin. Mitä innovaatiota tähän tuli, jotta tämä niin kuin liiketoimintana globaali business mahdollistui? No siis sanotaan näin, että niin kuin tietyllä tapaahan sä voit sen kansainvälistymisen tehdä tosi helposti, suoraviivaisesti, laittaa englanninkieliset sivut, hyväksyä luottokorttimaksut ja off you go. Mutta kyllä siinä on aika paljon vielä niin kuin lisäaskeleita, jotta se toimii hyvin asiakkaan näkökulmasta. Asiakaspalvelu on yksi iso juttu. Sun pitää pystyä palvelemaan asiakkaita ympäri vuorokauden. Aina jossain päin maapalloa paistaa aurinko ja on päivä. Jos mietitään niitä kaupallisia näkökulmia, niin ehkä se, että pilkottiin se käyttö tuntipohjaiseksi, muun muassa Sigmatikilla ja muilla perinteisillä hosting-firmoilla oli kuukausikohtainen laskutus, eli sä aina sitouduit kuukaudeksi, ja silloin se kynnys ostaa on aika iso, jolloin sun pitää sit antaa se ensimmäinen kuukausi aika edullisesti, jotta se kynnys madalletaan. Ja sitten taas UpCloudin kaltaisissa liiketoimintamalleissa, ja toki ehkä Amazonilla silloin myös, niin oli tuntipohjainen hinnoittelu, jolloin sä pääset vaikka kokeilemaan jotain 3 tunniksi, ja jos homma ei toimi tai haluat tehdä jotain muuta välillä, niin voit sammuttaa palvelimet ja näin poispäin. Mutta kyllä se myös sit se, että sen sijaan, että olet aina asiakaspalvelun yhteydessä ja hallitset sitä kautta sitä omaa palvelinta tai ympäristöä, niin rakennetaan aivan eri tason käyttöliittymä siihen palvelintahallintaan. Sä voit käynnistää palvelimia, sammuttaa, luoda, tuhota niitä, liittää levyjä. Ja se niin kun hallittavuus nousi aivan eri tasolla ehkä tässä niin kun meidän generaation palveluissa, mitä sit perinteisemmillä hosting-yrityksillä ei niin kattavasti ollut. Siis mä näin niin kun ton yhtenä varmaan, niin kun on kuitenkin noi samat vaiheet niin kun asiakkaana elänyt eri niin kun providereiden kanssa, niin se aivan älytön homma, että jos sä haluat yhden palvelimen tai tehdä jotain säätöä, niin buukkaat account managerin käymään 2 viikon kuluttua ja sitten sovitaan. Ja kuin niinku jäykkää ja hidasta ja hankalaa se on varsinkin, kun ne teilläkin käyttäjä on usein teknisempi ihminen. Tekninen ihminen haluaa palavereita. Kyllä, kyllä. Ja itse asiassa nyt kun mainitsit ton, niin yksi merkittävä eroava tekijä oli myös se, että kaikille käyttäjille annettiin täydellinen API-rajapinta. Mm. Eli APIa käyttäen pystyt hallitsemaan sitä omaa ympäristöä täysin koneellisesti, ja se taas loi ehkä eri kerroksen siihen, että minkälaisia palveluja voit rakentaa. Voit koneellisesti käynnistää uusia koneita, laajentaa sitä infraa vaikka isomman kuorman alla tai muuta. Ja hallittavuus on niin kuin ehkä se isoin merkittävin tekijä. Kun se otetaan se hallittavuus, tehdään se itsepalvelumuotoon, niin se mahdollistaa just sen skaalautuvuuden. Sen, vaikka siinä on myyntiä mukana, niin se myynti ei välttämättä enää pakollinen osa sitä. Se asiakaspalvelu ei ole pakollinen osa sitä asiakaspolkua, se on sitä tukeva, mutta se niin kuin perinteisessä mallissa se on pakollinen osa. Jos haluat säätää jotain, niin olet yhteydessä asiakaspalveluun, kyllä, jolloin on paljon hankalampi saada esimerkiksi kansainvälisiä asiakkaita. Ja sitten sanotaan näin, että Suomesta kun ponnistaa, niin se asiakaspalvelu itsessään on ehkä semmoinen, miten mä nyt sanoisin, täällä arvostetaan, mutta ei aivan samalle, niin kuin se vaatimustaso ei ole läheskään niin korkea kuin muualla päin maailmaa, mitä se pitää toimia. Ja meillä on esimerkiksi yksi mittari KPI, mitä ollaan pidetty niin kuin asiakaspalvelussa kaikki nämä vuodet, on niin kuin responsiivisuus tietyllä tapaa siihen ensimmäiseen viestiin, ja meidän niin kuin keskiarvo sillä puolella on edelleen noin 1 minuutti 30 sekuntia ensimmäiseen viestiin. Eli kun asiakas lähettää viestin, niin me keskiarvoltaan 1,5 minuutin sisään vastataan siihen jo niin kuin lähtökohtaisesti kattavalla vastauksella. Ja se on niin kuin erityisesti näihin yritysasiakkaisiin vetoava tekijä. Eli silloin kun jotain tarvii saada selville, niin sulla on mahdollisuus siihen tosi helposti ja nopeasti, ja sitä kautta ehkä se asiakaspalvelun
merkitys on muodostunut isommaksi osaksi sitä tuotetta ja palvelua, kun mietitään sitä, että teknisesti tietynlaiset palvelut voi olla jopa hyvin, hyvin samankaltaisia. Mä voin allekirjoittaa sen responsiivisuuden. Sitten teillä, niin kuin sanotaan, esimerkiksi me, niin me ei tyypillisesti tarvita asiakaspalvelua koko suhteen aikana, että me toivotaan, että me ei tarvita sitä ollenkaan. Näinhän se on. Ja sitten kun me tarvitaan, niin me todellakin toivotaan, että se on responsiivinen. Kyllä. Ja ei ollut valittamista tuossa suhteessa. Azuresta me tultiin ulos sen syyn takia, että vaikka itse palvelu periaatteessa toimi, niin meillä oli asiakkaan tietoturva kartus, me ei saatu siihen lupaa, joka heiltä piti anoa, niin, okay. Niin he service level agreementti niin kusi niin kuin ihan totally. Se oli niin kuin 3 viikkoa asia, jonka heidän service levelin mukaan piti olla 18 tuntia. Just näin. Ne on niin kuin mahdottomia tilanteita siinä Kyllä. tapauksessa, et eikö niin se asiakaspalvelu pitää silloin pelata, kun homma kusee, mutta muuten niin kuin se yritetään poistaa siitä asiakaspolulta. Se on ihan totta, ja sitten siinä on niin kuin pienenä yrityksenä, jos menee niin kuin pari vuotta taaksepäin, niin meitä oli ehkä 15 henkeä, niin me rekrytoitiin yhtäkkiä noin 10 henkeä asiakaspalveluun. Joo. Ja se oli tietyllä tapaa aivan ylimitoitettu, mutta me tiedostettiin se siinä kohtaa, että jos me ei tätä saada kuntoon, niin ei me ikinä voida skaalata 50 henkeä. Se mahdollisti sen, että me tehtiin 3 eri aikavyöhykkeellä asiakaspalvelua Singaporessa, Lontoossa, Seattlessa. Ja sitten kun meidän pitää palvella viikonloppuisinkin, niin meidän piti rakentaa struktuuri, jossa aina yksi henkilö on viikonloppuisin 8 tunnin ajan vastuussa. Ja tätä kautta me saatiin rakenne, missä jokainen teki 2 päivää, 8 tuntia per päivä viikonloppuisin duunia. Ja kuormat oli huomattavasti alhaisemmat, että ne työvuorot voi olla niin kuin vastaat 5 tikettiin. Alkuaikoina, mutta se niin kuin kunnianhimo palvella asiakasta oli, oli jo silloin olemassa. Ja se oli tosi iso taloudellinen panostus, mutta se kyllä kannatti, näin niin kuin jälkikäteen voi sanoa. Mä vielä keskustellut vähän SaaS-miehenä niin asiakaspalvelusta Customer Successiin. Ja mikä sun ajatus siitä on? Koska siis niin kuin perinteismaailmassa niin homma rakennetaan nimenomaan sinne niin kuin asiakaspalveluun silloin, kun ongelmia tulee. SaaS-puolella on tällä hetkellä aika iso, niin kuin isot panostukset siihen, että on huomattu, että kun me myydään jotain tavoitetta, ei riitä, että asiakasta palvellaan silloin, kun sillä tulee ongelmia, vaan sitä pitää aktiivisesti tukea, auttaa sitä saavuttamaan niitä tavoitteita, mitä sillä on esimerkiksi tuotteen osalta. Oletteko touhunut tuolla saralla? Kyllä meillä on myyntiä laitettu aika niin kuin isolla kädellä uusiksi, erityisesti niin kuin prosessien näkökulmasta. Ja meillä on tällä hetkellä niin kuin 2 isoa pääroolia myynnissä, demand generation ja sitten on customer success siinä niin kuin perässä. Ja myynnin roolikin meillä niin kuin muuttunut vähän, eli aikaisemmin me tehtiin, niin kuin lähdettiin siitä, että no, kaikki tekee kaikkea ja katsotaan, mikä tarttuu. Ja no, ei siinä hirveästi tarttunut mikään, kunnes sitten alettiin vähän miettiä, että miten tätä pitäisi niin kuin optimoida ja niin kuin vaikka me ei olla SaaS-firma perinteisesti, niin kuin perinteisellä merkityksellä, niin meidän liiketoimintamalli on ihan prikulleen yksi yhteen. Ja tästä syystä me ollaan sitten niin kuin apinoitu ihan yksi yhteen myös niitä toimintaperiaatteita SaaS-maailmasta ja totta kai ei kannata keksiä rengasta uudelleen. Mutta customer success on meillä enemmän sitten isojen asiakkaiden auttamista, varmistamista, että he ymmärtää meidän palvelun oikein, että me ymmärretään asiakkaan mahdollinen ongelma tai asia, minkä he haluaa meidän kautta ratkaista oikein ja pystytään poistamaan niitä ostamisen esteitä. Iso merkitys on myös niin kuin tietyllä tapaa tämmöisellä koulutuksella, eli miten se palvelu toimii ja sitä ei niin kuin, siihen ei niin kuin määrä tietysti nosteta sitä esille sieltä, mutta tietyllä tapaa sillä on tosi iso merkitys sen koko niin kuin alkuvaiheen polun osalta, että pyritään se palvelu ymmärtämään oikealla tavalla puolin ja toisin, jotta odotuksia voidaan hallita, mitä ollaan ostamassa ja tarjoamassa. Siis teknologiatuotteissa, softatuotteissa, niin se niin kuin ymmärtämisen merkitys on todella suuri. Kyllä. Jos asiakas ymmärtää sen niin teidän konseptin väärällä tavalla, niin se yrittää koko ajan taistella sitä
vastaan. Se yrittää sovittaa pläniä siihen, joka ei vaan niin kuin sovi, kyllä. Koska hän ei ymmärrä, että ja sit se, miten niin kuin, se härpätin tosiasiassa toimii. Kyllä. Ja sit tulee kaikenlaisia semmoisia niin kuin ikäviä reunailmiöitä, että jos sulla on niin kuin, mietitään vaikka tämmöistä, että onboarding ei toimi, että se customer success rooli ei ole niin kuin optimissa toiminnassa, niin sulla voi olla journey niin kuin huomattavasti isompi, koska asiakkaat pysyy sulla 3 kuukautta, mutta sitten ne hyppää pois ja journey voi olla kohtuuttoman iso, mitä se ei oikeasti ole, jos tällä tapaa niin kuin muu osa siitä prosessista Joo. tehdään paremmin. Tämä on niin kuin tosi hankalaa, sanotaanko niin kuin myynnin ja ylipäätään liiketoiminnan johtamisessa, että niin kuin systeemiajattelua pitää olla, että ymmärrät ne niin kuin sidonnaisuudet keskenään, mutta että niin kuin välillä niitä on tosi vaikea löytää, että niin kuin journey ei liity millään tavalla itse tuotteesta, vaan siitä, että me ollaan vaikka targetoitu vääriä asiakkaita, joka on niin kuin totta kai helppo niin kuin yhdistää, mutta että sit esimerkiksi vaikka onboarding ei ole toiminut riittävän hyvin tai Joo. muita asioita, että se on niin kuin tosi analyyttisesti pitää käydä koko sitä asiakaspolkua koko ajan läpi. Se on mielenkiintoista myöskin tuo niin kuin customer successin rooli, että itse asiassa sä näet sen niin kuin tietyllä myyntiroolina ja tavallaan se on just sitä, että se on niin kuin, koska mitä me tehdään myynnissä, me luvataan asiakkaalle tiettyjä hyötyjä ja usein me jäädään ajattelemaan sitä silleen, että riittää, että me teknisesti toimitetaan se, millä mutta tosiaan me ollaan luvattu sille sitä helppoutta ja vaivattomuutta, ei sitä, että meillä on näin paljon dataa ja Kyllä. liikkuu ja bitti kulkee ja se voi tallentaa ja 247 niin poispäin, vaan nimenomaan sitä, että hän pääsee sinne vaivattomuuteen ja siihen liittyy se customer success. Ja sitten jos mietitään sitä niin kuin, siis arvon kannalta, eli mitä asiakkaalle tarjotaan ja tietyllä tapaa arvo sitä kautta, että mikä on se ongelma, mikä asiakkaalta ehkä poistetaan, niin kuin itsepalvelutuotteiden tämmöinen niin kuin evoluutio on ehkä mennyt enemmän siitä, että ensiksi oli tosi hyvää palvelua, kun sä annoit asiakkaalle ne kaikki työkalut, kun aikaisemmin se tilanne oli, että sun piti just sen account managerin kautta asioita hoitaa. Mutta sitten kun koko itsepalvelugenre, sanotaan näin niin kuin toimialasta riippumatta, niin on mennyt siihen, niin nyt aletaan katsoa, että miten me voidaan tuoda siihen yhtälöön lisää niin kuin hyvää asiakaspalvelua. Joo. Ja siinä sillä customer successilla on tosi iso rooli, kuten myös sit koko muulla firmalla markkinoinnista asiakaspalveluun, eli mitä dokumentaatiota sivulta löytyy ja näin poispäin. Et kyllä se niinku, tuote on edelleen keskiössä, mutta et miten sä sen asiakaskokemuksen rakennat siihen ympärille, niin siitä ehkä muodostuu se voittava yhtälö. Niin on helppo hakea niinku fyysisessä maailmassa, että jos sä meet johonkin varastomyymälää, jos ei ole minkään valtakunnan palvelua, niin se niin kuin jäät ostajana aika äkkiä, se törmää, sun menee peukku suuhun Kyllä. ja sä et selviä siitä, koska se on niin kuin ihan tyhmä asia, joka ei vaan aukea sulle. Kyllä. Ja tuomalla siihen palvelua, ja tuomalla sitten se vielä enemmän sitä palvelua niin, että joku huomaa avata sulle oven, kun sä tulet tiettyyn kohtaan ja näin poispäin. Ei kuitenkaan tarkoita, että sen tarvitsisi olla niin kuin pakollinen osa sitä palvelukonseptia, vaan se voi olla vapaaehtoinen. Just tässä on ehkä se mun pointti, että kun ne poistetaan ne pakolliset osat, niin saadaan se skaalautuvuus. Se on ja silloin se on vain lisäarvoa tuovaa, ei kustannuserä, vaan niin kuin laatua nostava erä. Ja ehkä tässä sitten vielä se, että tietyllä tapaa maksullista asiakaspalvelua on aika vaikea myydä, koska kansainväliset asiakkaat odottaa aika paljon maailmalla niitä hyötyjä itselleen, mutta siitä tulee sitten semmoinen mielenkiintoinen yhtälö, että miten sä saat rakennettua semmoisen bisneksen, jossa sä voit kaikille tarjota huomattavasti enemmän, mitä ne on aikaisemmin Joo. saanut, mutta siten, että se bisnes on edelleen kannattava. Mm. Ja siinä tulee tämmöiset niin kuin tietynlaiset suuruuden ekonomiat sitten, että niin kuin mekin aloitettiin sillä noin 10 hengen asiakaspalvelutiimillä. Joo. Tällä hetkellä se on kasvanut parilla henkilöllä, mutta edelleen niin kuin ollaan päästy sieltä melkein 10-kertaisiin asiakasmääriin. Joo. Ja nyt niin kuin alkaa olla sit se niin kuin lunastuksen aika, mistä se hyöty sit saadaan irti ja näin poispäin. Mutta niin, kun se ei ole pakollinen osa, niin Kyllä. se tavallaan se joudut skaalaa sitä sen takia, että se voi tarjoa sen niin kuin jotakuinkin globaalisti Kyllä. 7 päivänä viikossa ja noin sanotaan, että Kyllä. järkeviin aikoihin, tuskin 247 kuitenkaan. No, meillä se on 247. Viikonloppunakin. Kyllä, viikonloppuna ja kaikki pyhät. Että siinä on aika paljon on aika show. Miettimistä, mutta se on niin kuin
Ja ehkä tässä tulee just se haaste sit siihen niin kuin kansainvälistymiseen, mitä mekin jouduttiin vähän harjoittelemaan, että kun lähdet kansainvälistymään, niin sä voit tehdä sen maksuhomman, että maksuvälineet on kansainvälisiä ja yleensä luottokortti riittää, ja sivusto on englanninkielinen ja muu toiminta ympärillä. Se on se niin kuin bare minimum, millä lähtee liikkeelle. Mutta sitten kun aletaan viemään sitä palveluelementtiä, niin sit sun pitää koko ajan miettiä, että miten mä teen tämän globaalisti, koska sitten jos on, mietit semmoista, että perinteinen business menee Suomesta Ruotsiin, niin se on aika lailla niin kuin kloonaat ne kustannukset, teet samaan Ruotsissa, mutta sitten kun sun pitää tehdä se globaalisti, niin sä et oikein voi kloonata niitä kustannuksia joka paikkaan, ja siinä pitää sitten miettiä, että miten niitä asioita tehdään vähän järkevämmin. Miten se asiakaspalvelun kieli? Englannilla mennään. Tässä on siis se, että niin kun me lähdetään se Ruotsi-reenolle, niin me tarjotaan Ruotsissa ruotsiksi ja Tanskassa Tanskassa ja näin poispäin, jolloin me ei itse asiassa saada edes sen tiimin sisällä kauheasti skaalautuja. Just näin. Te targetoitte todennäköisesti vielä pitkään sellaista kohderyhmää, jotka pystyvät asioimaan englanniksi, joka tarkoittaa tietyt maat, tietyt ostajaprofiilit, ei tuolle teidän asiakkaat niin kuin pitkään aikaan, kunnes se skaala on sellainen, että teillä on siellä sitten niin kuin 247 joku puhumassa jotain. Kyllä, ja tämä on itse asiassa mielenkiintoinen pointti, minkä toit esiin, niin me ollaan tällä hetkellä miettimässä, että miten meidän pitäisi lokalisoida meidän toimintaa esimerkiksi Euroopassa, että niin kuin jenkit nyt kaikki puhuu englantia, espanjankielinen osuus väestöstä on tosi iso, mutta Eurooppa on tosi paljon hankalampia. Mm. Tämä on ehkä yksi suurimpia niin kuin skaalautumisen esteitä myös Euroopassa, että on niin isot kulttuuritaustat, johon vaikuttaa siis käyttäytyminen ostamisessa, kieli, ihan maksuvälineet, ne eroaa tosi merkittävästi. Ja meillä on nyt pohdinnassa talon sisällä, että miten me voidaan vaikka lokalisoida tekemistä Espanjaa, mihin me tullaan avaamaan myös konesalia ja näin, niin et mikä on se keino. Ja tässä tulee sitten se käytännön haaste niin kun, johtamisessa, että mihin asti sä skaalaat sen palvelun. Onko se ländäri, joka on espanjaksi, hallintapaneeli, joka on myös espanjaksi. Kääntäminen aika nopeita, se on helppo tehdä ja kustannustehokasta. Mutta mitä sitten, kun sä alat ottaa siihen ihmisiä mukaan, niin sitten se alkaa kustannukset nousta ja missä kohtaa on mikäkin triggeri, milloin pitäisi siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Ja sitten taas sä et halua niinku tehdä sitä alusta alkaen huonosti, koska silloin sä annat vähän semmoisen, no tämä on eurooppalainen firma, joka yrittää vähän tehdä jotain espanjaksi, eikä kuitenkaan. Et kyllä se pitää, meillä on aina ollut se, että asiat pitää tehdä hyvin niinku alusta alkaen, jolloin sun pitää pikkasen enemmän panostaa siihen. Ottaa vähän enemmän riskiä, että miten se toimii. Se myös tarkoittaa, että tavallaan materiaalin määrä niin pitää pystyä pitämään jollain lailla hillittynä. No kyllä. Että jos sulla on niin kuin 8 miljoonaa tukidokkaria käännettävänä, niin... Se on aika hankala. Ja sitten ylipäätään niin kuin se, että sun pitää tulla jotain uutta kerrottavaa. Joo. Sun pitää kertoa se niin kuin, ties kuinka monella kielellä sitten. Ja asiakaspalvelun pitää muistaa se ja näin. Että kyllä se hankaloituu. Mutta kansainvälistymismielessä taas... Niin okei, IT-sektori on sellainen, jossa jos ei muuten, niin harva käyttää servereitä paikallisella kielellä. Kyllä. Työasemaa vielä ehkä, mutta siellä tullaan aika äkkiä siihen, että se kyky ymmärtää on ainakin olemassa, onko kyky ostaa, onko halua ostaa, niin kuin ei kotimaisella, niin on sitten toinen kysymys. Mutta... Ja tämä on niin kuin meidänkin hypoteesi oikeastaan tuossa, että kyllä niin kuin sanotaan, että internet on täynnä englanninkielistä tukidokumentaatio ja se ei ole semmoinen, missä me voidaan niin kuin merkittävästi kilpailla asiakkaalle, tuoda lisäarvoa, mutta se, että missä niin kuin voisi olla paljon hyötyä, on kaksi pointtia. Eli toinen on se niin kuin myynti, koska siinä sä teet niin kuin ison vaikutuksen toimijana, jossa pystyt tarjoamaan henkilökohtaista myyntiä omalla kielellä. Meidän yhdysvaltalaiset kilpailijat, niin he harvoin toimii näin, että siinä on niin kuin selkeä erottautumiskohta. Ja sitten toinen on se asiakaspalvelu, että jos me voidaan niinku jollain tapaa miettiä, että miten näitä rooleja mahdollisesti yhdistetään alkuvaiheessa ennen kuin eriytetään ja näin, niin siinä on, se on vähän semmoinen munakana ongelma, että hirveästi et halua panostaa, jos se ei toimikaan, mutta sitten toisaalta sun pitää panostaa jonkin verran, että se toimii. Mutta kun se markkina on globaali, niin jopa se englannin kieltä puhuva yleisö niin on jo niinku massiivisen kokoinen. Se on tosi massiivinen. Et meillä jos miettii niinku markkinaa itsessään, niin no toki Euroopassa me ollaan tosi isoja tällä hetkellä, että suurin markkina on yksittäisenä maana edelleen Suomi, mutta se on reilusti alle puolet, jo viime kesänä mennyt alle puoleen. Sitten Aasia on sellainen, mistä tulee niin kuin asiakasmäärällisesti eniten uusia asiakkaita tällä hetkellä, ja se on mennyt niin kuin
sanotaanko niin kuin asiakasmäärän näkökulmasta niin ihan ykköseksi. Joo. Ja sitten taas niin kuin Eurooppa ja Jenkit, vähän ehkä vanhempia markkinoita, niin löytyy isompia asiakkaita, mutta ei määrällisesti niin paljon. Siellä on aika monta. Jos ajatellaan, että teillä on Suomessa vielä tollainen osuus, että olette Suomessa kuitenkin pieni tekijä, kyllä, niin paljon sitä markkinapotentiaalia on siinä sen rahoituslaskelman takana, kyllä, niin voin vain kuvitella, että siellä on aika paljon otettavaa. Kyllä, kyllä. Ja se, mikä tässä on niin kuin mukavaa niin kuin aika monessa muussakin SaaS-bisneksessä, niin on tämä niin kuin MRR, että me ollaan niin kuin MRR-bisneksessä, Monthly Recurring Revenue, ja silloin kun sä saat jonkun asiakkaan kiinni, pystyt pitämään heistä kiinni, niin se kuukausilaskutus sitten kasvaa ja kehittyy sen arvon ja tarpeen mukaan. Joo. Ja se on tosi mukava business olla, kun se alkaa toimia. Mm. Miten sitten, jos lähdetään avaamaan sitten niin kuin teidän markkinointikoneistoa niin kuin tavallaan mallimielessä, että tuote on sinänsä netistä ostettavissa, eli sitten puhuttiin, että ei tarvi palvelua, mutta tarvitseeko asiakaspalvelua ostaessaan sitä tuotetta? Eli mikä niin kuin myynnin rooli on siinä niin kuin asiakkaan ostopolulla? No siis sanotaan, että kyllä ja ei. Et riippuu hirmu paljon asiakkaasta. Et niin kuin, tietyltä osaltaan, että jos asiakas on niin kuin skarppi, on käyttänyt palvelua aikaisemmin ja tietää toimialan, niin yleensä vähemmän, mutta sitten niin kuin toimialan sisälläkin palvelut eroaa aika paljon. Ja ehkä se myynnin rooli on siinä niin kuin käydä nopeasti sitä keskustelua ja sen sitten, että asiakas joutuu itse etsiä sitä tietoa sivustolta. Siinä on niin kuin myynnillä merkittävä rooli. Ja sitten jos sä pystyt tekemään ton, ja mekin ollaan tehty tää silleen, että me katsottiin meidän kilpailijoita, niin he tekee hyvin pitkälti kaikki, niin kun, ja nyt ehkä viittaan näihin yhdysvaltalaisiin kilpailijoihin, he tekee sen jenkeistä käsin sähköpostipohjaisena, ehkä 24/7 tai sitten jenkki niin kun toimistoaikoina. Mutta sitten kun sulla on Aasiassa asiakkaita, joka on 12 tuntia New Yorkista, vaikka Singapore, niin ethän sä ikinä ole hereillä samaan aikaan se asiakkaan kanssa. Asiakaspalvelu myyntivaiheessa on tosi paljon heikompaa, niin se asettaa ne odotukset sen koko palvelun osalta huomattavasti alemmalle tasolle kuin se, että sulla on vaikka paikallinen toimisto ja heti kertoo paljon enemmän esimerkiksi aasialaisessa kulttuurissa, että haluaa olla läsnä, näkee sen vaivan tietyllä tapaa sen toisen eteen, niin se asettaa sen niin kuin yhteistyön edellytykset jo huomattavasti korkeammalle. Kertoo, että palvelua saa silloin, just kun tarvitsee, vaikka sitä ei ehkä kovin tarvitse. Kyllä. Se on vähän niin kuin backup meille. Niin. Niin kuin teknisessä mielessä tiedät, että se on, kyllä, siellä, vaikka et toivot ikinä tarvitsee juuri sitä. Näin. Ja sitten kun pyöritetään asiakkaiden liiketoimintainfraa yleisesti ottaen, niin se on niin kuin, me ollaan niin kuin sisäisesti puhuttu, että on tämmöinen niin kuin elämän ja kuoleman kysymys asiakkaille, kun ne, et luottamus pitää ansaita niin kuin mahdollisimman nopeasti ja sitä ei niin kuin yleensä menetä kuin se ensimmäisen ja viimeisen kerran. Että. Niin siis mennään silleen, että jos palvelu toimii, niin se ei ole teidän ansiota, vaan heidän ansiota, ja sitten jos se ei toimi, niin se on yleensä teidän. Yleensä on meidän moka, juuri näin. Miten sä näet tuon myynnin roolin tuossa? Onko se auttaa ostamaan vai myydä? Niin kun puhutaan myynnistä, niin helposti nähdään se aktiivisena tekijänä outbound-myynnissä tällaisessa, niin kun voi sanoa, niin kun, jossa hyvin aktiivisesti asiakasta kuljetaan kohti maalia, ja sitten taas toisaalta puhutaan myynnistä, joka on niin kun enemmän Stockman-kokemus, jossa enemmänkin autetaan asiakasta tekemään hänen kannalta oikea valinta. Kyllä. Mä sanoisin, että no, vähän tylsä vastaus alkuun, että sekä että se riippuu vähän mitä myyntiä ollaan tekemässä, mutta meilläkin on niin kuin inboundi tosi iso osa, joo, tällä hetkellä niin kuin myyntiduunia, eli ollaan löydetty keino, miten ajetaan paljon liidejä saitille ja niistä sitten tiettyjen prosessien kautta saadaan niin kuin asiakkaat etenemään siinä ostopolulla. Mutta sitten me tehdään aika paljon myös niinku outboundia ja siellä ollaan sitten tietysti vähän eri tavalla liikkeellä, mutta kyllä se niinku, no, niin sanotusti nyrkkisääntö on, että aina pitää niinku ratkaista asiakkaan ongelmaa, että jos sä et sitä pysty tekemään, niin eihän siinä hirveästi ole sitten asiakkaalle niinku järkeä myöskään niinku ostaa sulta. Puhuttiin sitä outboundista ennen nauhoitusta, että teillä sen rooli alkaa tänä päivänä olla enemmänkin, voisi sanoa, että hankkia sellaisia asiakkuuksia, jotka halutaan hankkia, ja uusia aluevaltauksia, tämän tyyppisiä juttuja, kuin että se on niin kuin ehkä enää se niin kuin myynnin perusleipä.
Kyllä. Joo, ja siis tämäkin on niin kuin muuttunut viimeisen vuoden aikana aika merkittävästi, että meillä alkuun ei oltu niin hyviä markkinoimaan, niin me tehtiin paljon myyntivetoisemmin hommia, mutta sitten viime kesänä löydettiin tosi hyvä markkinointitiimin vetäjä, ja nyt on päästy rakentamaan sitä markkinointitiimiä, niin me ollaan siirrytty hieman enemmän tämmöiseen markkinointivetoiseen malliin, jossa sitten vähän isommalla budjetilla, mutta toimivalla mallilla niin pystytään iteroimaan ja optimoimaan, jolloin saadaan niin kuin paljon enemmän jo lähtökohtaisesti enemmän kiinnostuneempia asiakkaita, tai he ovat jo sillä omalla ostopolullaan pidemmällä, niin siten se myynti on niin kuin muuttunut siitä vahvasta outboundista enemmän inboundiin, ja tietyllä tapaa sitten se myyntitiimin rooli niin kuin jatkossa tulisi, niin kuin jos me saadaan tämä homma niin kuin oikeasti isosti toimimaan, niin on lähtökohtaisesti vain auttaa sitä onboardingissa, ja niin kuin myynti on niin kuin hyvin pitkälti inboundia. Toki sitä aina sitä outboundia pitää tehdä, koska on semmoisia niin kuin tietynlaisia niin kuin must win battleja tai key accountteja, mitkä halutaan saada asiakkaiksi, niin niitä tuskin saat sitten puhtaasti markkinoinnilla, niin siinä pitää olla sitten niin kuin vahva myyntiprosessi myös mukaan. Joo, ja myyntiprosessi liittyy ihan niin kuin puhtaasti partnereihin ja yhteistyössä, kun viitataan tyyppisiin lehdistösuhteisiin, niin poistetaan vähän samanlaista tekemistä. No pipeline mielessä outbound, ja sekin on, mutta se on ehkä vähän skaalautua, jos hankitaan partnereita tai yhteistyökumppaneita. Tai... Ja sitten mitä sanoit tuossa aikaisemmin, että se markkina on niin valtava, niin tietyllä tapaa, jos me saadaan tuo inboundi toimimaan niin kuin hyvin, niin moni firma olisi niin kuin täysin onnellinen, että pystyisi tekemään vaan sitä niin kuin onnistuneesti, mutta mut se on vähän mitä haluaa, minne suuntaan haluaa firmaa myös viedä. Joo, ja nimenomaan just se, niin kun tehdään uusia aluevaltauksia, niin ne ei välttämättä ei vielä osata markkinoida, silloin on niin helpompi mennä kustomilla, eli niin. Soittaa ja, just näin. Ja lähteä siitä virittämään. Ja siinähän se on, niin kuin, meillä myyntimarkkinointi on hyvin pitkälle sitä, että pyritään niin kuin ensiksi ymmärtämään eri asiakassegmenttien tai kohderyhmien ongelmia. Ja sitten kun niitä ymmärretään, niin sitten ne kannattaa automatisoida. Mutta jos sä lähdet liian aikaisin automatisoimaan, niin sä ammut aivan väärällä viestillä yleisesti ottaen. Mutta oikeastaan kun tässä katsoo, niin jos lähdetään ihan sieltä niin kun palaa sinne Sigmatic 2.0 ajatuksiin, niin tässä on koko ajan tavallaan se niin kun muutettu sitä liiketoimintamallia niin, että se olisi skaalautuvampi karsimalla sieltä sellaisia, niin kuin voisi sanoa, pakollisia elementtejä, hidastavia elementtejä, kustannuselementtejä. Myynti on kustannus, asiakaspalvelu on kustannus, mutta samaan aikaan ne on myöskin este asiakkaalle ostaa. Perinteistä ajateltuna, niin kun esimerkiksi me itse inhoon useimmiten ostaa IT-palveluita, koska se myynti tiputtaa sitä tuotteen laatua keskimäärin sähläämällä. Niin. Et parhaassa tapauksessa tuo lisäarvoa, usein se on se lupaus, että se tuo lisäarvoa, mutta tosiasiassa, kun siinä on skaalaa vähän enemmän, niin se todennäköisesti juttelet niin kuin jonkun keltanokkamyyjän kanssa, joka saa sen tilauksen täysin solmuun ja ei saa vastaa mihinkään. Niin ja sitten tässä on niin kuin pari käytännön haastetta itselläkin ollut se, että kun on päivisin duunissa, iltasi ei halua käyttää hirveästi enää aikaa duuneihin, niin, niin silloin tällöin viikonloppuisin päädyt surffaamaan jotain sivustoja läpi ja niin katselee, että olisikohan tästä meille joku ratkaisu jonnekin. Ja siinä niin kuin korostuu just se, että sitten olisi kiva olla sitä asiakaspalvelua niin kuin vaikka nopeasti chatin muodossa siellä, mistä voisit kysyä niin kuin pari juttua ja näin, mutta sitten se menee niin kuin maanantaille ja sitten se taas unohtuu, kun et sä itse pääse. Tämä on itse asiassa meillä huomattu, että niin kuin viikonloppuisin tulee välillä tosi mielenkiintoisia keissejä just tästä syystä. Mutta kyllä se on totta, että asiakkaan pitää olla siinä niin kuin kuskin paikalla niin sanotusti ja sopivasti auttaa. Niin kuin, ja markkinoissa on ihan valtavia eroja, että Suomessa ja sanotaan ehkä Keski-Euroopassa ollaan asteen verran niin kuin valveutuneempia siitä, että mitä halutaan, kun taas sitten tietyissä maissa, esimerkiksi Singaporessa, Aasiassa, niin halutaan keskustella paljon enemmän ja ihan vaan keskustelemalla validoida niitä omia ajatuksia. Et siinä on niinku kulttuurillisia eroja niin, aika haetaan sitä, että onko niinku omat ajatukset tavallaan up to date sen just kanssa, näin, että just haetaan näin. Sitä, mikä on parasta. Kyllä. Ja se tulee ehkä sieltä niinku kulttuurillisesta perimästä vähän enemmän, että niinku Euroopassa mun näkemyksen mukaan ollaan paljon enemmän individualisteja kuin sitten taas jossain Aasiassa. Et
se niin kuin ryhmäkäyttäytyminen on asteen verran vahvempaa siellä. Niin, se voi, joo, hyvä pointti, koska niin, sä haet sitä social proofia, mutta siellä kyllä. Sä haet, että teenkö mä sitä, mitä muutkin tekee. Onko tämä sosiaalisesti hyväksyttävää, kun kyllä. Täällä tavallaan niin kuin on ihan kyllä. Ok olla vähän, tehdä vähän eri tavalla kuin kyllä. Muut. Kyllä, just näin. Minimoidaan henkkoista riskiä. Jos mennään siihen kansainvälistymiseen, niin kun teillä oli Suomi-operaatio jonkunlaisessa, niin milloin te lähdette niin kuin KV-operaatioon rakentamaan? No. Servereitähän nyt on ollut herra ties kuinka kauan maailma teillä, mutta... Siis meillä oli semmoinen tilanne, että mä tulin siis itse taloon 2013 niin kuin tammikuussa virallisena ensimmäisenä työntekijänä, mutta toki sitäkin ennen oli palveluja paljon tehty, mutta... Siinä kohtaa jo meillä oli koneessa oli Englannissa ja tai niin kuin Lontoossa ja Helsingissä olemassa. Ja se Lonto oli vähän siellä niin kuin myös suomalaisia asiakkaita varten. Ja sitten meniköhän se silleen, että heti maaliskuussa 2013 niin me lanseerattiin sitten englanninkieliset sivut ja maksuvälineet ja lähdettiin siitä sitten viemään sitä eteenpäin. Ja niin kuin, hauska tarina tässä niin kuin kansainvälistymisessä, niin kuin, nyt jälkikäteen voi jo vähän nauraa siitä, niin on se, että me alettiin katsoa, että Herran Jumala nyt alkaa tulemaan maksuja sisään niin kuin ihan hullun lailla ja ihmiset ostaa tosi isoilla niin kuin summilla. Ja kunnes sitten pari kuukautta myöhemmin huomattiin, että tulee hitollinen määrä chargebackkejä ja kaikki velotukset takaisin, että ei se ihan niin helppo ollutkaan, mutta silloin kun sä pyörität palvelua, mikä on niin kuin internetin infra, niin silloin sitä käytetään välillä väärin. Ja sitten jos sä oot niin kuin keltanokka toimija, missä ei ole riittävät abusemekanismit paikallaan ja muuta, niin se oli semmoinen oppipolku myös, mikä piti käydä siinä kohtaa ja sitten rakentaa aika kattava suojamuuri ja erilaisia prosesseja ja menetelmiä, miten me validoidaan asiakkaita. Ja tässä tulee sitten se niinku kultainen keskitie, että miten sä rakennat hyvän asiakaskokemuksen ilman, että sä kiusaat sitä asiakasta liikaa, mutta kuitenkin koko ajan validoit, että se on oikea asiakas eikä tule millään varastetulla luottokortilla sisään ja muuta. Et siinä on tosi paljon optimoitavaa asioita, joita Suomessa sä et edes mieti välttämättä, koska niinku, täällä rakennetaan niin sanotusti, rehellisyys on niin vahva piirre yhteiskunnassa, että Maailmalla se on taas, niin kun voit anonyyminä toimia, niin yleensä väärinkäytön mahdollisuus on tosi iso. Tuo on minusta hyvä ottaa esille tässä keskustelussa, koska jengi yleensä miettii, että just avataan, tehdään tuote ostettavaksi ja jäädään kyllä. Odottamaan rahan sisääntuloa. Ja siihen liittyy aika paljon ongelmia, just kuvaamasi kaltaisia ongelmia, joita meilläkin on, että meillä tulee niin kun, joudutaan kieltäytymään kaupoissa nähdään, että hei, tämä niin kuin, jopa niin kuin uutiskirjettä tilataan niin kuin ihan feikkiosoitteista. Niin kuin, miksi ne mitään hyötyä? En tiedä, en ole tajunnut minkä takia. En tajua, miksi joku haluaa maksaa palvelusta varastetun luottokortin. Ehkä ne haluaa testata sen varastetun luottokortin toimivuutta tai kyllä. Jotain. Teillä mä sen ymmärrän. Tavallaan mä meilläkin ymmärrän. Me ollaan potentiaalinen spämmialusta. Siellä on tämän tyyppisiä, niin kuin teilläkin sitä voidaan käyttää johonkin malvaren levittämiseen tai whatnot, mutta nämä on näitä. Kyllä. Ja siis tässä on, niin kuin, me käytiin tosi paljon keskusteluita silloin aikoinaan meidän luottokortti niin kuin kumppanin kanssa ja sieltä niin kuin oppi tosi paljon asioita, että niin kuin vaikka niin kuin tämmöisen 3V:n terminologian eli volume, variance ja velocity, eli miten paljon eri luottokortteja käytetään, miten paljon niitä samoja lukutetaan peräkkäin, ja sitä kautta saatiin sitten vähän niin kuin metriikkaa kiinni ja prosesseja kuntoon, ja just tämä, mitä mainitsit tässä, että miksi joku haluaa varastetulla luottokortilla käyttää teitä, niin todennäköisesti siellä vaan testataan pitkin internettiä palveluita, missä voit validoida luottokorttia, ja se on niin kuin carding on se terminologia sille, että se on ihan niin kuin sä pystyt silloin koneellisesti vaikka validoimaan 1000 korttia ja sitten myymään ne darknetissä eteenpäin. Et se on aika hurjaa. Oh. Miten siitä sitten niin kuin, tavallaan, miten te lähdette sitä myynti- tai sanoa, kaupallista kansainvälistymisoperaatiosta rakentaa? Et niin kuin moni tuolla kuulokkeiden päässä miettii, että miten se mentäisi maailmalle, niin miten teidän tarina tosta jatkuu. Nyt olette avannut niin kuin homman valmiiksi, mutta eihän sinne niin kuin
kukaan tule paitsi varastotolla luottokortteja ostamaan heti alkuun. Että. Juuri näin. Jotain muutakin tarvitsisi kokeilla. Siis meillä se lähti siitä liikkeelle, että me tehtiin Joelin kanssa niin kuin strategia, että Aasiaan mennään, eli Singapore ja Lontooseen niin kuin ensi alkuun. Ja se oli oikeastaan sitä, että meillä oli siellä konesalit olemassa. Mm. Ja sitten lähdettiin rakentamaan sitä niin kuin toimistoa niin sanotusti sinne, eli ensiksi niin kuin pieni yhteis tämmöinen coworking-tila. Ja ensimmäiset rekrytoinnit Singaporessa esimerkiksi käytännön haasteita on se, että käytännössä maassa on täys työllisyys, niin ei löydetä. Ja sitten kun sä menet uutena pienenä firmana sinne, niin sun pitää headhuntata ihmisiä. Se oli aika kallista. Mutta edelleen molemmat ensimmäiset työntekijät on meillä duunissa ja todella onnellisia työntekijöitä. Ja sama Lontoossa, että niin kuin, siinä piti vähän niin kuin rahalla ostaa se kansainvälistyminen. Ja lähtee niin kuin määrätietoisesti rakentaa sitä. Eikä niin kuin, ja siinä pitää olla niin kuin sietokyky aika korkealla. Mm. Että niin kuin kaikkein pieneen ei saa niin kuin homma kaatua, koska muuten et sä ikinä pääsisi niin kuin maailmalle. Et siinä pitää olla niin kuin sietokyky todella korkealla ja välillä niin kuin, kun ei ole vaikka maajohtajaa siellä, kun ei ole järkeä pieneen tiimiin palkata maajohtajaa, niin ihmiset ei välttämättä tule toimeen niin hyvin keskenään. Sitten pitää sumplia tämän tyylisiä juttuja. Et välillä niin kuin menee ehkä prosessit vähän niin kuin kääntyy liikaa tuonne suuntaan, kun se pitäisi olla tuolla. Mutta onneksi nykyään se ei ole ikinä ollut, niin kuin sanotaan näin, että nykymaailmassa se on tosi helppoa. Se ei ole ikinä ollut näin helppoa kuin se on nyt, kun taas niin kun se pystyy ottaa videopuheluita milloin vaan. Slack pysyy auki, vastaavat työkalut, eli kommunikaatio on tehnyt tosi helpoksi. Ja niin kuin missä tahansa etäorganisaatiossa, niin sitä kommunikointia pitää olla niin kun korostetun paljon suhteessa tämmöiseen lähityöorganisaatioon, eli sun pitää kaikki prosessit pyrkiä miettimään, että miten sä käyt one-to-oneja niin kuin ihmisten kanssa viikoittain, kun ne on etänä, ja miten sä ne tietyt asiat, mitkä kotitoimistolla tulee vähän niin kuin, miten mä sanoisin, vahingossa, esimerkiksi käyt lounaalla jonkun kanssa tai kahvilla jonkun kanssa, niin miten sä semmoisia tilanteita replikoit niin kuin etätoimistosta ja kotitoimiston tai niin kuin kotimaan toimiston välillä, että siinä joutuu aika paljon sitä kulttuuria ja työkulttuuria miettiä, että miten niin kuin kannustetaan vähän enemmän, mitä itse ehkä muuten tapahtuisi. Miten se teidän myynti tuossa, lähdettekö se soittaa luurilla puhelinluetteloa vai läskii mainoksia, vai miten saitte sen koneen käyntiin tuolla? No siis siinäkin oli kaikenlaista kyllä niin kuin onnistumista ja enemmän epäonnistumista, mutta kyllä se oli niin kuin kylmä kontaktointi ja ei siinä oikein muuta ollut. Ja se oli niin kuin sähköpostipohjasta, että me sanotaan, että varmaan niin kuin 70% meni sähköpostin kautta ja sitten 30% ehkä niin kuin puhelimen kautta pyrittiin. Aasiassa puhelinsoitto toimii tosi paljon paremmin kuin vaikka Suomessa tai muualla Euroopassa, kun taas sit Englannissa ne toimii kanssa tosi hyvin. Et se on, vähän vaihtelee, mitä kannattaa missä tehdä. Mutta kyllä me aika nopeasti huomattiin, että me tarvitaan sit erilaisia niin kuin markkinoinnillisia toimenpiteitä, jotta me saadaan tuettua sitä myyntiputkea ja prosesseja. Oli se sitten inbound niin kuin liideillä tai sitten ylipäätään niin kuin brändin uskottavuudella, että on ehkä nähnyt jopa meistä mainoksen jossain ja sitä kautta sitten toimii. Mutta kyllä siinä kärsivällisyyttä piti olla ja esimerkiksi meillä 2017 aloitettiin Singaporessa, niin kyllä siinä meni tosi pitkään ennen kuin me saatiin se niin kuin sieltä niin kuin MRR nousemaan ylös, mutta nyt me ollaan niin kuin, mitä viimeiset reilu ehkä puolitoista vuotta oltiin jo niin kuin plussalla siellä, että ollaan pyritty rekrytoimaan tosi paljon ja näin poispäin, mutta kyllä se vaatii, että me budjetoitiin ehkä semmoinen meidän mittakaavassa semmoinen 300-500 000 euroon niin kuin aina per alue, mitä lähdettiin tekemään. Et sen verran pitää olla kassaa, että se kestää sen niin kuin dipin ja niin kuin onneksi siinä sitten riitti myös meille. No menee, siis sulla pitää olla kuitenkin jonkin verran rahaa, että se on se, että ja takapuolen kestää siinä kohtuullisen pitkään.
Pari vuotta meni? Että niin kuin no melkein pari vuotta. Niin kuin... ja sitten kun me aloitettiin vielä asiakaspalvelukulmalla, niin meillä ei ollut edes myyntiä, mutta sitten me nähtiin, ja tässä korostuu ehkä se asiakaspalveluhinta, että me lähdettiin heti tekemään sitä niin kuin Singaporeen, joka ei ole niin kuin ihan se helpoin alue niin kuin Suomesta käsin, että 8 tai niin kuin 5-6 tunnin aikaeroa ja näin poispäin, mutta kuitenkin. Mutta sitten myyntiä, kun saatiin siihen mukaan, niin sitten se alkoi niin kuin pikkuhiljaa kehittyä ja saatiin niin kuin opittua, mitä se myynti toimii siellä suhteessa Eurooppaan. Ja niin kuin sanoin, niin nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että me saadaan niin kuin eniten asiakkaita tällä hetkellä Aasiasta. Ja toki ne on pieniä, mutta me ollaan katsottu niin kuin kohortteittain. Eli vaikka churnia on, niin kaikki kuukausikohortit aina kasvaa niin sanotusti ajasta ikuisuuteen euromääräisesti. Niin se on niin kuin tosi niin kuin houkutteleva business sit aina. Tietyllä tapaa, että vaikka et onnistuisi ihan täydellisesti, niin silti business kyllä niin kuin ajan myötä kasvaa. Että se tämmöinen net dollar retention on meillä tosi kova, et pitkälti yli 100 pinnaa. Niin se niin kuin kuvastaa sitä, että vaikka journeyä tulee, niin siitä kyseistä asiakasmäärästä niin tulovirta kasvaa ajan myötä. Otetaan tämä negatiivinen journey, joka tietyllä on aika just näin, joo, hyvin tärkeä. Minä olen katsonut, teillä tietenkin niin kuin luonnollisesti asiakas kasvaa, siirtää enemmän, käyttö kasvaa, ne on niin kuin luonnolliseltaan palveluita, jolloin tapana paisuu. Ihan älyttömästi teillä ei ole lisämyyntiä, tai ainakaan mä en ole huomannut. Se on totta. Et siis ei ole niin kuin tavallaan paljon uutta tarjolla, paitsi sitä samaa niin kuin nopeampana ja eri alueilla ja uudempana kiiltävämpänä. Me ollaan vähän kokeiltu niin kuin kaksi juttua, mitkä on niin kuin toiminut, mutta siinäkin pitää olla tosi niin kuin kohtuullinen raja siinä myynnissä. Ja sitten ne ei ole taas niin kuin ihan supermerkittäviä tulovirtoja, mutta asiakkaalle merkittäviä lisäarvoja voi olla. Että esimerkiksi niin kuin palomuuri ja backupit. Tietyllä tapaa niin kuin kevyitä lisäarvotuotteita, mutta voisi asiakkaalle olla tosi merkittävä hyöty, kun jotain huonoa sattuu. Et saadaan niin kuin lukittua liikenne tiettyihin portteihin. Sitten kun se on hallittavissa sen hallintapaneelin kautta, niin se on asteen verran helpompi kuin sitten sieltä terminaalin kautta esimerkiksi. Sen verran tuosta myynnistä vielä, niin kun puhut myynnistä, niin puhut se virtuaalitapaamisesta vai fyysisestä tapaamisesta? No kyllä meillä on niin kuin nyrkkisääntönä, että pyritään niin kuin vähän karrikoiden, pyritään välttämään sitä asiakastapaamista ihan fyysisesti. Tämmöisen niin kuin korona-aikana. No korona-aikana erityisesti, mutta että kyllä meillä on niin kuin ollut, meillä on niin kuin tietty tavoitetaso, mihin me pyritään saamaan uusi asiakashankinta, tai niin kuin customer acquisition cost, tämä CAC-luku, ja jotta siihen onnistutaan, niin kuin pitää välttää oikeastaan sitä. Sitten tietysti niin kuin isoimmissa asiakkuuksissa, kun puhutaan niin kuin tuhansista euroista tai kymmenistä tuhansista niin kuin kuukausilaskutteisesta niin kuin, arvosta, mitä asiakas meille tuo, niin sitten mielellään jopa niin kuin ihan tavataan asiakas hänen luonaan. Joo. Ja siinäkin me niin kuin erottaudutaan sitten taas eduksemme, että meidän yhdysvaltaiset kilpailijat, niin mä en tiedä, että toimiko heille se myynti niin hyvin siellä niin kuin pienemmässä päässä, että hei, niin kuin halua erottautua tuossa, mutta mitä ollaan parilta asiakkaalta kuullut, niin meidän malli on aika uniikki, että oikeasti mennään tapaamaan tai kutsutaan heidät meidän piikkiin Suomeen ja näin poispäin. Se onhan selkeä, että kun on isommasta ympäristössä kysymys, niin asiakas voi tarvitse vähän suunnitteluapua ja totta ainakin niin kuin hahmottaa, että miten tämä projekti menisi, miten tämä prosessi menisi. Ja luottamuksen rakentaminen on niin kuin vähän isommalla prioriteetilla, jotta onko tämä niin kuin kumppani, että jos mulla on 3 miljoonaa edestä bisnestä netissä tai 5 miljoonaa edestä, niin siinä pitää vähän miettiä, että kenelle sen niin kuin potin antaa hoidettavakseen. Samalla ehkä tulee testaamaan, että ostat sen niin kuin myyjältä, joka myy sulle mitä vaan, mutta ei ymmärrä mistään mitään, vai kaverilta, joka niin kuin jo vähän viestii siitä asiakaspalvelun tasosta, että jos myyjäkin ymmärtää jotain. Kyllä. Ymmärtää, että se myy palvelimia eikä autorenkaita. Niin. Kyllä. Joo, ja se on itse asiassa niin kuin hankala, jos miettii niin kuin rekrytointia meidän alalla. Niin, se oppimiskäyrä on aika niin kuin jyrkkä ja välillä vähän pitkäkin, että mitä saadaan niin kuin hyviä myyjiä. Ja tässä niin kuin, sit taas ollaan tehty toinen temppu niin kuin siinä prosessien puolella, että miten me saadaan ne prosessit pilkottua silleen myynnin puolella, jotta
niin kuin myynti ei vaadi semmoisia niin kuin superstaroja, joita joo. maailmassa on vaan 5 tyyliin. Saadaan niin kuin vähän juniorempia tyyppejä otettua joo. mukaan polkuun. Sielläkin kuitenkin tarvitsee samaan aikaan, pitää olla jonkun kohtuullisen hyvä ymmärrys asiakas. Kyllä. Profiileista IT-ostajat on aika erilaisia kuin ehkä normaali business-ostajat, ne on teknisempiä ostajia. Pitäisi ymmärtää niin kuin palvelinteja ja niiden kyllä. hallinnoinnista ja muusta jonkin verran. Ja sitten sinun pitäisi olla niin kuin myyntiäkin osata tehdä. Että. Just näin. Ymmärtää se myynnin prosessit ja miten sä niin kuin myynnin eri keinoilla joo. viet sitä omaa eteenpäin. Osaat vaikuttaa ja näin poispäin. No, mennään sitten. Te saitte ison rahoituspotin. Äskettäin, mitä sitten montaa viikkoa on? No se viime vuoden puolella klousattiin, mutta nyt tammikuussa tuli sitten ulos. Julkistus, joo. 18 miljoonaa. Kyllä. Nyt on helppo hymyillä, mutta tammikuun lopussa oli vähän väsynyttä miestä, kun saatiin puolen vuoden prosessi maaliin. Et hyvänä tarinana siihen, niin me oli siis sisäisenä tavoitteena, että saadaan kiinni ennen joulua. Joo. Viime vuoden joulu sattui muistaakseni tiistaille ja et käytännössä maanantai oli jo niin kuin off limits, eli perjantaina piti homma closeata ja perjantaina kello 7 illalla saatiin se kiinni ja olikohan puolitoista tuntia sen jälkeen sijoittajat olisi niin kuin soittanut mulle ja onnitellut, mutta mä olin jo simahtanut, mä olin niin väsynyt siitä viikosta, että se viimeinen viikko painettiin niin kuin lähes parikin tuntia sen päiviä, että saatiin sen maaliin, mutta se kannatti. Oliko toi kuin monessa kierros? Tämä oli meille toinen kierros. Me oli Inventuren kanssa tehtiin niin kuin meidän A-kierros 2016. Ja siitä saatiin sit se niin kuin pääoman ruiske, millä oikeastaan lähdettiin tätä kansainvälistymistä joo. tekemään. Että se oli 4 miljoonaa. Silloin sisälti sekä equityä että lainaa, kuten myös tämä nyt 18 joo. miljoonaa. No nyt on planit myöskin olemassa. Mitä pitäisi saada aikaiseksi ja millä eväillä? Lähdetään, koska toi myöskin niin kuin toi rahalle haetaan nopeita tuottoa, että kyllä, ei niin kyllä. sovi kovin kauan hillota siellä hallissa. Se on ihan totta. Ja sanotaan näin, että niin kuin nuppiluku on 50 tällä hetkellä tai alkuvuonna, niin loppuvuonna se pitäisi olla noin 100. Eli niin kuin henkilömäärän lisäys on yksi isoimmista jutuista. Löydetään hyviä tekijöitä, mutta siinäkin oikeastaan se, että se ei ole mikään itseisarvo, mutta koska ollaan softafirma, niin kuin päivän päätteeksi niin kuin mekin ollaan, me saadaan vain enemmän softaa aikaiseksi silloin ja enemmän myyntiä, enemmän markkinointia, asiakaspalvelua ja näin poispäin. Eli se, mitä me tälläkin hetkellä tehdään, niin sitä pitää vaan tehdä nopeammin. Sitten tietysti se kansainvälistyminen, että me ollaan nyt aloiteltu se niin kuin ihan mukavasti, ja meillä on asiakkaita noin 135 maasta tai jotain sen sellaista, niin siellä on valtavasti alueita, missä me ollaan vielä tosi pieniä. Ja tämmöisiä alueita kuin Australia, Intia, konesalien avaamisia näihin maihin. Lisätä sitä niin kuin konesaliverkostoa, koska niin kuin me nähdään, se konesali on tietyllä tapaa avain siihen saavutettavan markkinan kokoon. Eli jos mietitään, niin kuin tekää, että voisi pyörittää teidän bisnestä singaporelaisilta palvelimelta ja tarjota sitä Suomeen, eli latenssi pitää saada riittävän pieneksi, jotta se on houkutteleva markkinoille, niin siksi tarvitaan Intian konesali, siksi tarvitaan Australiaa, ja Eurooppaan tulee iso kasa uusia konesaleja. Ja meidän tapauksessa konesaleista, kun puhutaan, niin me ei niin kuin rakenneta niitä itse, vaan me niin kuin vuokrataan se tila, ja viedään meidän palvelimet sinne, mutta saadaan se softa, mitä me tehdään, niin toimimaan sit sieltä käsin. Ja tietyllä tapaa niin kun päästä oikeastaan nopeammin sinne, minne me halutaan mennä. Eli jos siihen aikaisemmin menisi sanotaan 7-10 vuotta, niin nyt se pitäisi tehdä 3-4 vuodessa. Se, että on henkilöluku kasvaa noinkin paljon, ottaa huomioon, että olette kuitenkin verraten, voisi sanoa, että kevyt organisaatio, siis bisnesmallilta, niin siinä ei niin kuin paljon ihmistyötä tarvita, ei kaupan saamiseen eikä palvelun toimittamiseen. Niin sitä aina luulisi, mutta kyllä sitä oikeasti, niin kuin, siis sanotaan näin, että sä voit tehdä sen tosi skaalaavasti, mutta kyllä se sitten niin kuin näkyy siinä laadussa mun mielestä. Sitten jos sä haluat hyvää asiakaspalvelua tarjota, niin sit sä panostat siihen myyntiin. Sitten tulee niin kuin valtavasti asioita, mitä pitää myös saada kuntoon, että niin kuin vaikka HR-roolit ja tämän tyylisiä asioita, mitä meillä ei aikaisemmin ollut, mutta
tietyllä tapaa sitä tukiorganisaatio siihen ympärille ja esimiestoimintaa pitää viedä eteenpäin, jotta on hyviä esimiehiä, jotta niin kuin ihmiset viihtyy ja säilyttää se kulttuuri, mikä tekee UpCloudista UpCloudin ja näin poispäin. Et kyllä siinä, mutta se on totta, se ei ole suoraan verrannollinen, että ei puhuta mistään projektiliiketoiminnasta tai konsulttibisneksestä, vaan kyllä se niin kuin, tämmöinen niin kuin liikevaihtoa per työntekijäluku niin pitäisi ajan myötä saada niin kuin huomattavasti isommaksi. Ja se on nyt jo hyvä ja se niin kuin pitäisi kehittyä vielä paremmin. Tämä ehkä just se pointti, että olette se niin kuin kevyt organisaatio verrattuna moneen, jossa siihen niin kuin myyntityöhön ja toimittamiseen ja muuhun vaikkapa osallistuu aktiivisesti ihmisiä, niin teillä on enempi vähempi vapaaehtoisia rooleja, että siis niin kuin ostopolulla. Kyllä, kyllä, just näin. Niitä tarvitaan hyvän laadun aikaansaamiseksi ja konversion maksimoinniseksi, mutta just niitä näin. Ei tarvita sen kaupan niin kuin tekniseen suorittamiseen. Se on totta. Että tietyllä tapaa kaikki asiakkaat voi käydä sen polun läpi ilman, niin kuin, että keskustelee meille ikinä. Ja tämähän on niin kuin suomalaisille aika hyvä, että voi välttää ihmiskontaktia siinä, mutta Kyllä se ehkä just tartun tuohon niin kuin maksimointiin, että kun halutaan maksimoida, niin sit sun pitää niin kuin käyttää kaikki keinot, jotta se konversio olisi mahdollisimman korkea ja jokainen vähänkin kiinnostunut asiakas saadaan niin kuin tuotua sisään. Joo, ja sitten siellä tulee keinoja, että sen sieltä tehdä henkilökohtaisesti, voidaan tehdä videosisältöjä ja tämän tyyppisiä juttuja. Kyllä, just näin. Markkinointi monipuolistuu. Ja sitten kun mietitään sitä, että me painetaan niin kuin aika valtava määrä rahaa niin kuin vaikka online-mainontaan, niin sitten ne on vähän niin kuin talon sisäisiä varainhoitajia silleen, että se homma toimii ja näin, että yksi ihminen ei voi enää tehdä niin kuin hyvää duunia siinä, vaan että pitää pilkkoa esimerkiksi kanavaosaamisen kautta ja muuta. Siinä pitää katsoa sitä Facebookin lukua niin aika tarkkaan verrattuna jotain toista kanavaa. Kyllä. Ja huudattaa välillä vähän molempia niin kuin ehtojen parantamiseksi kaikkea. Mutta kyllä siinä niin kuin tekemistä tulee tosi paljon ja sitten niin kuin maatoimistot kasvaa, niin sulla pitää alkaa jossain kohtaa tulla maajohtajia ja muita, että se homma toimii paremmin siellä ja näin poispäin. Oma duuni on muuttunut aika paljon tässä niin kuin 7 vuoden aikana. Että se, niin kuin siellä teki markkinointia, myyntiä ja tuotekehitystä niin kuin kaupallisesta näkökulmasta Joelin ja tiimin kanssa, niin nyt sitten enemmän toimii johtoryhmän kanssa ja varmistaa, että kaikki niin kuin muistaa, mitä pitää tehdä ja vielä sen, että miten kunnianhimoisesti sitä pitää niin kuin, tai minkälaisella riskillä sitä pitää tehdä, että ollaan riittävän niin kuin etukennossa asioiden suhteen. Se on ehkä se juttu. Meillähän Suomessa ei ole ihan hirveästi voisi sanoa, meidän alan yrityksiä ja tämmöisiä niin kuin, voisi sanoa, kevyitä organisaatioita siinä mielessä, jossa on niin kuin nopea kasvu ja että olisi sitä osaamista, sanotaan, että tästä niin kuin paljon eteenpäin, ettekin menette jossain määrin tuntemattomalle territoriolle niin kuin oman tiimin osaamisen. Sitä pystyy oikein kovin helposti ainakaan täältä rekrytoimaan, koska ei ole ihmisiä, jotka on ollut siellä. Kyllä. Että on eri asia tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, että raskas organisaatio, joka perustuu paljon ihmisiin ja ihmisillä tekemiseen, niin myöskin niiden kasvuluvut on toisen näköisiä, ne on paljon pienempiä kuin tämmöisessä, jossa ajetaan korkealla automatiolla, paljon digitaalista markkinointia, paljon niin kuin digitaalista ostopolkua. Ja siellä sitten niin kuin voi sanoa, että siellä niin kuin pitää mittareit katsoa aika tarkkaan ja sitten samaan aikaan niin kuin se kasvuvauhti on aika hurjaa, että se organisaatio menee uusiksi. Ja se on totta ja se, missä se ehkä niin kuin suurin niin kuin ero rakennetaan, niin on se, että mikä se kulmakerroin on. Että sulla voi niin kuin olla vaikka niin kuin timanttisia kehittäjiä, mutta jos esimiestyö ei ole siellä, missä sen pitää olla, niin sitten se kulmakerroin voi olla niin kuin kolmasosa siitä, mitä se voisi olla. Ja että ei vaan osata johtaa tai ei osata tehdä oikeita päätöksiä tai niitä ei tehdä riittävän nopeasti tai jotain muuta. Että kyllä se, niin kuin, se vaatii koko organisaatiolta aika paljon ja sit sen huomaa niin kuin ihan ihmisissä käytännön tasolla, että kun on joku tullut 3 vuotta sitten mukaan ja meitä oli parisenkymmentä silloin, niin nyt ollaan 50 ja pitäisi olla kohta 100, niin kyllä se ympäristö, missä tehdään duunia, niin muuttuu aika paljon ja se on niin kuin ymmärrettävää. Se ei ole ehkä kaikille sitten ehkä se enää paikka, missä halutaan olla, mutta että niin kuin meillä on onneksi kulttuuri toiminut tosi hyvin siten, että ihmiset kyllä dikkaa olla UpCloudilla töissä ja
ilolla myös kutsua kavereita meille, että se on ollut aika hyvä rekrytointikanava. Ei te kuitenkaan henkilöstön määrä kasvua mitenkään posketon ollut. Ei, siihen, niin kuin, että jos sanoisin, että liiniorganisaatio, että kasvatte kuitenkin nopeammin niin kuin liikevaihtoa niin. Vielä tähän mennessä, mutta nyt meidän pitää ottaa vähän enemmän etukenoa siinä. Niin, se onkin väliaikaista kaasupainamista kuin tavallaan sitä, että kun kasvat nopeasti, niin se joudut rekrytoimaan, että ne ihmiset kerkee niin kuin mukaan, niin ne ei ole niin kuin from day one mukana, vaan ne ehkä puolen vuoden kuluttua niin kuin performoi kyllä. Omillaan, ja sitten puolen vuotta siitä eteenpäin ne on niin kuin normaalissa laudissa, niin silloin se joudut tekemään se niin kuin etukenosti. Just näin. Jos menee siihen, että tavallaan teidän bisnes on siitä jännä, että tehän oikeastaan omistatte sen koko arvoketjun. Että jos ajatellaan niin kuin perinteisesti vaikka vientiyritystä, niin sillä voi olla kanavia ja jakelijoita ja alihankkijoita ja niin poispäin. Te teette jossain määrin sen koko arvonmuodostuksen in-house. Joo, hyvin pitkälti. Että niin kuin tämä on semmoinen asia, mitä me halutaan aina korostaa oikeastaan, että me ollaan niin kuin ohjelmistoyritys, mitä tuossa aikaisemminkin sanoin, koska yleensä palvelimet mielletään, että sä vaan laitat fyysisiä laitteita jonnekin räkkiin ja sähköt ja netti ja sillä selvä, mutta että se lisäarvo tehdään siinä ohjelmistotasolla. Ja siinä mielessä me omistetaan se ketju tosi niin kuin, sanotaanko niin kuin syvästi, laajasti. Mut sit, mikä oli mielenkiintoista esimerkiksi tässä niin kuin, nyt niin kuin koronan osalta, niin on se, että kun Kiina oli kiinni hyvin pitkälti tammikuun lopusta helmikuuta ja näin, niin mekin alettiin nähdä niin kuin palvelinkomponenttia ja palvelinten niin kuin odotusaikojen kasvavan aika paljon. Ja se tavara ei ihan liikkunut sillä vauhdilla, mitä piti, että meidän piti vähän niin kuin tehdä riskin mitikointia siinä sitten meidän kumppaneiden kanssa ja näin poispäin. Mutta tietyllä tapaa, niin kuin, jos mietitään sitä fyysistä palvelinta, missä se palvelu pyörii, niin käytännössä koko asiakas niin kuin putki sit, tai lisäarvo. Ja se iso asia nimenomaan se, että ne asiakkaat on teille suoria. Ne, jotka on Singapurissa, ne on se suoraan teidän se asiakkaat. Ja siis tavallaan se koko arvoketju on hallussa, kun niin kuin monesti vieti hommassa niin myydään iso erä jonnekin ja tavallaan se loppuasiakas se ei ole sun asiakas tai tehdään isoja projektitoimituksia. Te haalitte pienistä puroista end-to-end sitä kasaan, että sadoista tuhansista euroista kuukaudessa per asiakas. Just näin. Ja siinä suhteessa niin kuin siihen väliin mahtuu mieletön määrä erilaisia työtehtäviä. Kyllä, ja sitten taas jos mietitään, niin kuin, se voi kuulostaa aika pieniltä asiakkuuksilta, mutta sitten jos mennään niin kuin, katsotaan sitä niin kuin mahdollisuuksien ulkopuolella, tai mitä mahdollisuuksia on tämän ulkopuolella, niin meillähän on vielä niin kuin koko kumppaniverkostot ja kaikki niin kuin muut mahdollisuudet oikeastaan niin kuin hyödyntämättä kunnolla. Eli kyllä me nähdään, että siellä on vielä ihan valtavasti mahdollisuuksia, minne mennä. Ja oikeastaan jos miettii sitä kansainvälistymistä ja tulevaa kasvua, niin sen voi niin kuin katsoa parille eri tasolle, eli se niin kuin maantieteellinen sijainti konesalien näkökulmasta on yksi tärkeä, että missä me voidaan niin kuin ylipäätään tehdä myyntiä. Ja sitten toinen on se, että tietysti niin kuin ne segmentit ja näin poispäin, mutta sitten, että mitä tuotteita me tullaan kehittämään, joka sitten positioi meitä myös niin kuin vähän eri ehkä kulmaan, vinkkeliin, kuin sit, mitä meidän kilpailijat on niin kuin itsellään tehnyt. Että, joo, mä ymmärrän, että on hyvin tuon paikallisen konesalin siinä mielessä, että mä ajatellaan vaikkapa Amazonia tai Microsoftin esimerkkinä, niin vaikka ne on todella isoja, niin niillä niin hirveän paljon niitä konesaleja ole. Joo, ja siinä on niin kuin meidän yksi vahva erottautumistekijä, että Amazon kun avaa konesali Saksaan, niin se laittaa sinne, Bezos laittaa 500 miljoonaa pöytään ja päästään liikkeelle, ja me tehdään se niin kuin aivan murto-osalla siihen nähden, eli kun me hyödynnetään olemassa olevaa niin kuin konesalioperaattoreita ja käytetään käytännössä kaikkia, niin kuin kaikki konesalioperaattorit on pörssilistattuja ja niin kuin maailman huippuja siinä ja auditoidaan ne tarkasti, niin me voidaan niin kuin varmistua siitä laadusta ja sitten vaan maksaa niin kuin kuukausimaksulla se, niin kuin, että saadaan se fyysinen tila ja turvallisuus ja jäähdytys, sähköt ja näin poispäin ja sinne koneet ja taas on uusi niin kuin alue. Te voitte periaatteessa mennä Itävaltaan, Sveitsiin ja Belgiaan ja siis niin kuin esimerkkinä, kun Amazon menee
siellä pitää Pohjois-Eurooppaa. Tehdä, just näin, ja siellä pitää tehdä paljon isompia päätöksiä niistä, että mitkä ne alueet on. Ja me voidaan olla niin kuin, tietyllä tapaa se hyperlokaali vaihtoehto. Te voitte ottaa ne reuna-alueet, niin voin sanoa maantieteellisesti, että olette itävallatalaisille paikallinen toimittaja, kun Amazon Saksassa ei enää ole sitä. Kyllä, juuri mutta sitten ei välttämättä kannata targetoida sitä niin kuin Amazonin naapurikylää. Kyllä, kyllä. Ja siinä pitää niin kuin olla semmoinen, miten se nyt sanoisi, vähän tämmöinen Blue Ocean-tapa niin kuin mitata sitä markkinaa, että mitkä on ne attribuutit, missä me halutaan erottautua ja missä me oikeasti voidaan sitten erottautua riittävästi. Että se on niin kuin myös asiakkaalle houkutteleva. Tämä on hieno tarina ja varmaan kiitos. Vuoden kuluttua vielä hienompi tarina. Toivotaan näin, toivotaan näin. Ehkä joku päivä jatkamme keskustelua siitä, minkälaista sitä kasvua johtaa. Nyt on käyty tämä niin kuin voisi sanoa, että ensimmäinen kaksi rundia läpi ja ne nyt aletaan menee niin kuin organisatorisesti semmoiselle suomalaiselle kasvuyritykselle niin kuin enemmänkin tuntemattomalle alueelle, että meillä on aika vähän porukkaa, jotka on niin kuin vienyt tuosta eteenpäin. Joo. Ja sitä kautta niin sieltä tulee varmasti. Onhan tämä semmoista ikuista oppimista, että tässä on nyt 7 vuotta harjoiteltu ja katsotaan minne homma menee sitten, kun oikeasti osataan asioita. Hei, kiitos kun pääsit vieraaksi. Kiitos kutsusta, tämä oli mukavaa. Käykää katsomassa upcloud.com ja voitte käydä kokeilemassa lojalistik.comiakin, se pyörii upcloud.comin päällä. Kyllä, just näin. Ilmainen kokeilu kannattaa sieltä. Ja testatkaa sitä asiakaspalvelua, se on huikea. Voin sanoa, että näin on. On muuten sunkin kanssa, joskus sinulla on asiakaspalvelu, se jossain vaiheessa vuotanut sullekin. Kyllä. Toimarin pitää välillä tehdä vähän kaikkea. Hei, kiitoksia, kun kuuntelitte ja seuraavaan kertaan.